Moi. Haluaisin yllättää. Hei. Hei. Tämä tässä on Nestori. Kiva tavata. Me ollaan menossa naimisiin. Teette 100 litraa sahtia. Ne on 10 sahdit. Miksi ne tilas vaan 100 litraa? Eihän se riitä mihinkään. Anna 9. 8 Miikka. Olisiko melkein 8? Et sä mä en varmaan ikinä maistanut näin hyvää sahtia. Teetkö Pirkkonen, taitaa olla ne 10 sahdit. Onnistuko sahti? Onnistu. Älkää juoko kaikkia. Ei tietenkään. Vittu, me ollaan juotu ne kaikki. Paljonko te sitä sahtia maistelitte? Mitäs me tää nyt hoidetaan? Tää hoituu kyllä. Maaja, sä oot kännissä. Ei salama 2 kertaa, ei se. Mä teen ihan mitä vaan sä haluat. Moi, me tarvittais sahtia, ei Suusatu ole. Me halutaan se 100 litraa. Minä pidän tämmöisestä makeammasta. Mitä voitte enää ajeta kännissä? 100 litraa! Onhan kaikki valmiina. Ne häät on huomenna.